Terve vaan kaikille. Tässä on Ville Apulanta-yhtyeestä ja... Vain elämää, Toni. Hei, me halutaan tulla ehdottomasti Eastrockiin 2015. Mun hyvä ystäväni ja Villen hyvä ystävä Sipe Santapukki on itse asiassa tällä hetkellä tekemässä niin sanottuja nimettömiä asioita tuolla toisessa huoneessa. Hän ei päässyt tulemaan tähän, mutta mä voin luvata henkilökohtaisesti, että Eastrockissa toukokuussa 2015 Sipe Santapukki tulee tekemään sellaisia juttuja, että sä et ole koskaan nähnyt. Mä tuun sinne, Ville tulee sinne, Sipe Santapukki tulee sinne ja tuu säkin sinne.